Kukku on suomalainen lastenvaatebrändi. Me valmistetaan laadukkaita ja ekologisia lastenvaatteita 0-12-vuotiaille lapsille. Lastenvaatteet on ollut meille intohimo ja harrastus aina, ja sitä kautta heräsi ajatus omasta lastenvaatebrändistä. Mun vastuualueena on Tampereelta käsin hoitaa verkkokauppaa ja sitten myöskin myyntiä kansainvälistymistä. Ja mä Oulusta käsin hoidan tuotantoa ja myös suunnittelua. Suomessa meidän jälleenmyyjät on lastenvaatteiden erikoismyymälöitä. Suurin vienti meillä on Kiinaan. Meidän tuotteet on yksinkertaisen tyylikkäitä, niissä on leikkisiä leikkauksia ja pieniä yksityiskohtia. Me oltiin Miian kanssa mietitty tosi kauan brändille nimeä ja me oltiin puhelimessa ja mun nuorimmainen poika tuli nurkan takaa ja sanoi kukkuu. Ja Miia sen kuuli puhelun läpi ja oli sillä, että tuossa on meidän brändin nimi. Että laitetaan vielä koot keeksi, niin saadaan siitä vielä kansainvälisempi. Ja se oli sit siinä. Me ollaan yrittäjäperheestä lähtöisin ja meillä oli Annen kanssa alusta saakka itsestään selvää, että meistä ei kummastakaan tule yrittäjiä. Huomattiin kuitenkin se, että yrittää voi monella eri tapaa. Sen ei tarvitse sitoutua tiettyyn paikkaan ja sen vuoksi meillä on verkkokauppa, että me voidaan tehdä töitä silloin, milloin itse halutaan. Meidän tapahtumat ei ole pelkästään ostostapahtumia, vaan sinne tullaan myös tapaamaan ystäviä ja solmimaan myös uusia ystävyyssuhteita. Me ollaan Annen kanssa yrittäjinä tosi erilaisia. Mä oon luova ja mulla on tarkka visio siitä, mitä kukku on. Anne on paljon järjestelmällisempi ja suunnitelmallisempi. Meidän koko mallisto on saatavilla meidän verkkokaupasta, jossa on noin 150 eri mallia. Tuotteita siellä on tuhansia kaudesta riippuen. Meidän materiaalit on tarkoin valikoitu ja testattuja ja muun muassa meidän kaikki neuletuotanto on Suomessa. Me ajatellaan, että kun me tehdään töitä sydämestä ja intohimosta, niin me saadaan sitä kautta hyvät tulokset aikaan ja sitä kautta myöskin sitten kasvua.